Katso, kun äitilläkin on välillä hyviä keikkoja, kun se on ollut yön poissa. Ja sit saa siitä rahaa ja niitä rahoja pitää laittaa tälleen, niin on 2. Näin. Mun tarvitsee aina laittaa näin. That's it. Ei kun nää on nää on mun veronpalautukset. Tai monimutkaista tää yrittäjän verotus, että pitää lähettää tällaisia kuitteja postissa. Ja kuittikauppaa. Mitä? Kuittikauppa saa paljon cashia. Ihania. Käsi. Mitä? Anna käsi. Hyvää yötä.